toi Kuomille meinaa voi hemmetin kuustoista. Jos se tuli suoraan putkesta, se olisi putken suulla jo, niin sitten se olisi mitään ongelmaa, kun se ponkasee kuitenkin tuonne 3 metrin päähän, niin sitten se näkee suoraan tänne ulos sitten tuolla. Se on ihan tullut suoraan tänne. Mitäs jos me vedetään sen? Tämä Maxi Ykkösen kilpailu pääsee sitten aloittamaan Border Collien Troja ja Karoliina Koskinen niiden haukuista. Heidän numeronsa on tuo 233, joten 234 ja 235 Särmä Remu. Valmiina omiin lähtöihin. Tällä radalla on tuo sama ihanne aika, eli 49 sekuntia. Siinä ikävästi pääsi yksi. Rima putoma alas on niin nättiä ja tasasta työtä, eli annetaan oikein kunnolla taputtaa. Toi ensimmäisenä maan.